Night Vision on Jyrkes haastattelussa. Meillä on täällä Tarja ja Tuomas. Tervetuloa Jyrkiin. Kiitos. Kiitos. Tämän haastiksen jälkeen nähdään Kinslayer-video, teen uusin sellainen. Puhutaan siitä heti kättelyssä, koska Heta näki teet kesällä ja te olette kertoneet hänelle, että ette haluaisi tehdä videoa. Ja nyt on kuitenkin tullut. Tässä pitää tehdä pieni selvennys, että se ei ole kerta kaikkiaan meidän, se ei ole tehty varsinaiseksi videoksi ollenkaan. Että. Niin siis tarkoitus oli, että levyltä ei tehdä varsinaista videota, koska se on vähän turha tehdä tällaisesta musiikista videota, koska sitä ei kuitenkaan näytetä sitten loppujen lopuksi missään. Tämä nyt on vähän tällaisella matkamuistomeiningillä tehty. On, joo, käytiin tuolla Etelä-Amerikassa rundilla ja Buenos Airesissa oli yksi keikka, niin sieltä tehtiin tällainen live-kooste. Eli siinä on niin kuin live-ääniä. Että niinkään ette ole antanut pikkusormia markkinavoimille? No ei. Huhhuh, ei sitä kannata. ei. Alright, elikkä siis videossa nähdään pätkiä sieltä Etelä-Amerikasta, mistä te tulitte jo elokuussa takaisin. Kertokaa vähän, miten meni rundi Etelä-Amerikassa, millaista siellä oli? Se oli kyllä varmaan meidän ura yksi kohokohtia. Mm. Siis jengi siellä on aivan mieletöntä, sillä niinku tunti olosuutta enemmän staraksi kuin sitä oikeastaan onkaan. Mm. Eli niin kuin, se on varmaan vähän sama juttu useimmilla eurooppalaisilla bändillä, jotka menee sinne. Et ne on hirveän otettu siitä, että sinne asti lähtee rundaamaan ja keikalle. Niin kyllä siellä kohdeltiin tosi hienosti ja jengi oli niinku varmaan paras eviyleisö, mitä maailmasta voi löytyä. Se kuitenkin niinku valtioissa tapahtuu vähän erilaisia asioita kuin Euroopassa. Miten vaikuttaako se faneihin? Siellä onko ne paljon kiihkeämpiä vai etäisempiä? On todella kiihkomielisiä ja todella fanaattisia. Että ne odottivat hotellin ulkopuolella, pakkasen puolella hyvä ettei mittari, niin aamu 6 varmaan monet ihmiset seurasivat meitä ravintolaa ja olivat ulkopuolella ravintolaa, odottivat meitä, että me ehditään syödä. Sen jälkeen takaisin hotellille ja porukka ravaa perässä ja pari sataa metriä taksien perässä huutavat ja juoksevat kaduilla ja onhan se aika erilaista. Miten se tarjosi naisena, koska naisen asemakin on aika rankasti erilainen. Miten sua kohdeltiin se? No, minun kohdeltiin erittäin hienosti. Tosiaan, kyllä sen huomasi, että ne oikeasti ne jollain tavalla pelkäsikin sitä, että minkälainen nainen sinne lavalle astuu, mutta sitten sen huomasi, että ne kyllä todella kunnioittavia. Et ei ollut niin kiihkeitä faneet, että mitään accidentteja ei tapahtunut keikoilla. Kyllähän siellä tapahtui. Yhden kerran tuli vähän lavalle asti. Keikka meinas peruuntuu, että yritti. Siinä oli siis ihminen kerkesi tehdä 15 sekunnista aika minulle sellaisen shokkitilan. Et kyllä se oli aika ilkeetä. Mutta mitä sille ihmiselle sitten tapahtui Etelä-Amerikassa? Kerrottiin heti, että joutui putkaan sen jälkeen. No, meininki on jonkin verran siellä rankempaa. Oh, kuulemma Night Vishista ei alun perin pitänyt tulla niinkään bändiä, vaan se oli projekti. Ja nyt on kiertueet paketissa ja levypaketissa ja Night Vision on nyt niinku bändi. Mitäs tästä jatketaan? Miettiäks te soloprojektia eteenpäin, mitä teillä molemmilla on vai? Siis meillä on ollut aina tällainen vähän niinku mentaliteetti, että ei ajatella liian kauas tulevaisuutta. Että ihan muutama kuukausi, puoli vuotta maksimissaan kerrallaan eteenpäin. Katsotaan niinku miten pitkään huvittaa tehdä tätä hommaa. Ja niin. Et näin pitkälle on päästy, niin sitä on niin, samalla mentaliteetillä jatketaan, et ei sitä niinku auta. Et kaikilla meillä on kuitenkin bändissä on 5 ihmistä ja jokaisella on omat suunnitelmat ja elämä. Ja mutta aika hyvin bändillä mennyt, että niinku, mä suosittelen, että kannattaa vissiin jatkaa. Joo, ei tässä mitään. Eihän niinku tässä nyt lopettamista ole keskustelemissa, eikä mietitä, että ei todella. Mahtavaa. Kiitos haastattelusta, nyt mennään Tsiikansa, teen uusi video, Kinslayer. Kiitos.